Kiitos. Kiitos kaikille kuulijoille myöskin hyvää päivää ja silleen poispäin. Tuossa oli laitettu mulle titteliksi kokemusasiantuntija. No, oonhan mä nyt jonkun verran tietysti päihteistä kokenut noin omakohtaisesti, testailu yhtä sun toista ja vähän pitempäänkin kuin ehkä olisi pitänyt kokeilla. Elikkä aloitan lyhyellä tällaisella omalla elämän kerralla. Elikkä 66 vuonna syntynyt, 81, eli ollessani 15-vuotias, törkkäsin ensimmäisen naulan nahkaani. Ja siitä se pintaliito sitten lähti. Olen lähtöisin tällaisesta hyvin tasapainoisesta perheestä, jossa ei päihteitä ei juurikaan käytetty. No, faija tykkäsi tietysti bisse tinttaa viikonloppuisin, mutta sekin pysyi alle korissa, niin ei se sinänsä ollut ongelma, eikä hän ikinä laistanut velvollisuuksiaan sen puolesta, sen enempää kuin äiteekään. Eli kiitos heille. Kasvatus on ollut oikein loistava. Mutta joka tapauksessa olin hyvin urheilullinen, harrastin sukeltamista ja uimista ja yleensä paljon luonnossa liikkumista, purjehtimista ja kaikkea muuta tällaista jännää, vähän erikoisempia urheilulaatuja. Mutta kas kummaa, kyllä ne päihteet minuakin kiinnosti, koska olen hyvin utelias ihminen. Ja se, mitä päihteistä minulle koulussa ja muualla oli kerrottu, niin oli hyvin yksikantaan, kuten täällä on jo kertaalleen mainittukin, että niihin kuolee. Suurin piirtein ensimmäisestä käyttökerrasta. Jos ei kuole, niin joutuu vähintäänkin mielisairaalaan. No, kun nyt ei muutamalla ensimmäisellä kokeilukerralla kumminkaan näin päässyt käymään, niin mulla rupesi vähän usko rapisemaan siitä, että mitä te oikein puhuttekaan näistä kaikkien rakastamista päihteistä. No okei, 81 ja siinä 80-luvun alkupuoliskolla, niin ei ollut vielä tällaisia muuntohuumeita ja muita kauhistuksia, mitä nykyään on. Eli oli vain pilvi, amfetamiini, heroiini ja LSD ja sitten joitain benzodiazepiineja ja barbituraatteja ja kaikkea muuta tämmöistä mukavaa. No, kaikkihan nämä tuli hyvin nopeaseen tahtiin mulle tutuksi. Ensimmäinen herätys oikeastaan tapahtui. Okei, vielä sen verran haluan mainita tässä, että aina olen myöskin samaan aikaan tehnyt töitä. Että en ole ollut niin sanotusti työttömänä, paitsi vasta 2000-luvulla, mutta siihen mä tuun myöhemmin uudestaan. Eli ensimmäinen herätys, että huomasin oikeastaan, että asiani rupeavat olemaan huonolla mallilla, niin oli 95. Eli siitä kerkisi mennä jo tuommoisen 14 vuotta. Ja jyrkkä tällainen nousukulma jatkuvasti, ei siinä, no, kaksin käsin päihteitä molempiin käsiin. Ja 95 sattui sitten semmoinen ilotapahtuma kumminkin, että mä sain tyttären itselleni. Ja mä olin jossain elämäni vaiheessa mennyt naapuriperheen pienellä avustuksella huomaamaan, että alkoholi ja lapset eivät sovi hyvin yhteen. Nimittäin mun leikkikaveri sai turpaansa faijalta lähestulkoon joka viikonloppu, kun hän juhli. Eli kossupullon voimalla. Ja menin lupaamaan tosiaan, että minähän en alkoholia ja päihteitä ja lasta hyväksy edes itse samaan aikaan. Ja silloin tuli ensimmäisen kertaa tosiaan mieleen, että mitäs mä nyt teen, nyt pitäisi lopettaa. Ja tosiaan heroiiniinkin tuli jo käytetty yli 10 vuotta siihen mennessä. No, eihän siinä muuta kuin yrittämään. Muutama vuosi ihan omin toimin yritin katkaista tätä hullua kierrettä ja mikä siihen asti oli tosiaan ollut kyllä ihan kivaa.
ei mulla, niin kun työt oli sujunut ja kaikki, ei ollut velkaa, ei mitään ongelmia ollut tullut. Kas kummaa, mä jouduinkin ruveta pyytämään apua ulkopuolelta. Eli tämä asia tuli julkiseksi viranomaisille ja muille. Ja 2004 hujakoilla, kun nämä yritykset eivät sit tuottaneet mitään, niin oli mentävä katkolle. Ja siellä ehdotettiin minulle, että rupeahan korvaushoitoon, niin se voisi sopia sulle ihan oikein hyvinkin. No näinhän kävi ja minähän olin korvaushoidossa aika nopeastikin, paitsi jos ei sitä jonottamista lasketa huomioon, niin pari vuotta siinä meni. Mutta nyt, kas kummaa, korvaushoidossa on ollut jonkun aikaa ja oikeastaan sitäkin pitäisi ruveta jo miettiä, että mitä sen kanssa tehdään näin jatkossa. Mutta se, miten itse asiassa lähdin kuntoutumaan sit lopulta, niin se oli hyvin pieni ele terveysneuvonta.vinkin työntekijältä Malmilla. Mutta oli just erotettu kuntouttavasta työtoiminnasta Malmilla, kun en vaan ollut muistanut. Ihan vilpitön unohdus mennä duuriin sille varatulla ajalla. Sieltä soitettiin, että missä sä oot, ja mä sanoin, että mä oon täällä duunissa. No ei sun siellä pitäisi olla, sun pitäisi olla täällä juttelemassa. Et nyt kävi silleen, että kun sä et ole noudattanut näitä sopimuksia, mitä on, niin sun kuntouttava työtoiminta loppuu tähän paikkaan. No sehän oli niin kuin märkä rätti, jos lyöty päin naamaa ihmiselle, joka pitää työnteosta, niin sanotaan, että sä et kelpaa enää edes tänne. Niin se oli aika julma paikka, mutta samana iltapäivänä kumminkin vinkin eräs henkilökuntaan kuuluva ihminen pyysi käymään sisällä, että mulla olisi pikkusen asiaa sulle. Ja tämä ihminen kysyi, kiinnostaisiko minua tällainen asia kuin Suomen Lumme ry. Se oli siihen aikaan pöytälaatikossa. Ihan kunnon yhdistys. Luvat ja kaikki. No, 2 viikkoa siitä hetkestä, niin mut valittiinkin puheenjohtajaksi. Ja en itse asiassa edes ollut niin kuin listalla puheenjohtajaksi. Vaan yksi vanha tuttu sanoi, että sähän voisit sopia hyvin. No, ei siellä ollut muitakaan ehdokkaita. Kukaan uskaltanut. Mä sitten ihmisenä, joka yleensä uteliaana edelleenkin. En vaan yleensä sano ei. No, näinhän siinä kävi. Nyt siinä on Sami Henttonen ja PJ. Ennäs pikkusen eteenpäin. Se on varmaan toinen. Joo. Eli 2010 tai 2009 vuoden lopussa mulle kävi tämmöinen nakki tosiaan, että ryhdyin vetämään Lummetta. Käyttäjäyhdistystä. Mä olen siinä aikaisemminkin ollut, mutta mä olin vaan vierailemana tähtenä muutamana kertana kokouksessa mukana ja totesin, että aika hullua toimintaa. Kaikki puhuu yhteen ääneen ja selvää ei tule oikein mistään. No ehkä sen takia se jäikin pöytälaatikkoon sitten. Mutta tässä nyt näitä pieniä pointteja meistä on. Eli toiminta on täysin vapaaehtoista. Me ei makseta kellekään mitään. No, ei meillä kyllä ole varojakaan siihen kaskummaa. Oli jopa vaikea saada pankkitiliä auki, koska pankit katsoivat, että mikä tämä tämmöinen käyttäjäyhdistys on. Ja sitten kun siihen päälle sanottiin huumeet, niin no eihän nyt Herra Jumala teille mitään tiliä voida aukasta. Oh, stigma on aika suuri. No, mutta joka tapauksessa meillä on ihan hyvät tarkoitukset. Etsimme ja toteutamme uusia toimintamuotoja päihdeongelmien vähentämiseksi. Ja niitähän ollaankin tehty oikein olan takaa sitten alusta asti. Pitkiä päiviä, jopa 10-tuntisia päiviä, välillä jopa 7 päivää viikossa. No nyt on pikkusen tullut järkeä päähän, että
on tuntimäärät lyhentynyt ja vapaa viikonloppukin. Joo, ihan oikeasti meinas palaa kynttilä molemmista päistä. Niin. Se kaikki, mitä me tehdään, niin kaikelle on tietenkin syynsä. Ihmisiä, me käyttäjätkin ollaan, kuten nyt huomataan tässä, että en mä nyt mitenkään erityisemmin tässä horju ja heilu. No, ehkä heilu pikkusen, mutta se on luontaista. Mä oon merimies nimittäin oikealta ammatiltani. Joo. Mut käyttäjätkin tarvitsee kaikenlaista tukea ja tietoa ja kaikkea muuta, niin miksei käyttäjät voisi käyttäjille itselleen kertoa tätä tietoa. Me saadaan valtavasti tietoa ammattilaisilta. Me viedään se tieto kadulle, koteihin. Me tehdään siitä kaikenlaisia tiedotteita, lehtiä, videoita. Täällä jo Elina kerkisi mainostaakin, että olemme tehneet muun muassa pistosvideon. Se ei ole ainoa. Me ollaan tehty C-hepatiitistakin. Vähän pitempi video vielä. Mutta se oli erittäin hyvä sekin. Tai ja on. YouTubesta löytyy edelleenkin. Joo. Tässä on näistä asenteista puhuttu tänään. Mä en niistä kauheasti halua lisätä. Voin vain sanoa, että minunkin suurin ongelmani itse asiassa oli se, että en päässyt omin avuin päihteistä eroon, tai oikeastaan siitä yhdestä päihteestä, eli opiaatit, kaikki muut. Mä oon onnistunut lopettamaan, paitsi tupakana. Mä en ole vielä sitä yrittänyt, mutta eiköhän se järjesty. Kuten tässäkin on tekstillä laitettu, vain pieni osa käyttäjistä aiheuttaa ihmisille yhteiskunnalle ongelmia. Se on se 1% ihmisistä, niin kuin kaikissa muissakin ihmisryhmissä. Vain 1% ihmisistä aiheuttaa ongelmia silleen, että se stigmatisoi koko ryhmän, kaikki käyttäjät, vaikka ne ei olisi ikinä alkoholi tai väkivaltaa tai muuta pahaa tehnyt. En minäkään ole tehnyt. Mulla ei olisi rikosrekisteriä. Mulla on ainoastaan yksi pidätys, josta multa löytyi 0,1 grammaa amfetamiinia. Ja se oli ensimmäisen vuoden aikana. Mä opin heti. Älä jää koskaan kiinni. No joo. Niin, tietoa. Mutta tietoa tarvitsee myös ammattilaiset. Eli me tuodaan myös kadulta tietoa ammattilaisille, jotta pystymme toimimaan. Ja se, mitä stigma sitten taas aiheuttaa, esimerkiksi asunnon hankkimisessa. Tämä on otos Helsingin Sanomista. Suomalainen ei halua naapurikseen narkomaania, 86%. Mutta sen alapuolella on tappaja ja murhaaja, 75%. Eli 11% pienempi kuin, ei oikein mahdu päähän. Te ette halua niin kuin mua naapuriksi, mutta te haluatte murhaajan naapuriksi. Missä menee metsään? Ihan oikeasti. Alkoholisti, mutta onhan täällä poliisikin. 7% ei halua poliisiakaan naapurikseen. Mitä me halutaan oikein naapuriksi? Se iänikuinen lapsiperhe vai? Eikö täällä muuten, mulla oli jossain, semmoinen ei ollutkaan, joo. Hyväksyisi kenet vain 8%. Se on aika pieni prosentti. No joo. Tämä on kumminkin 1400 ihmisen, missä se on, 1390 ihmistä. Kyllä se ihan kattava otos on. Vertaistyöstä. Mulla ei ole enää monta minuuttia aikaa tässä paasaa. Mutta tämä tarkoittaa lähinnä tämä käppyrä sitä, että se on tämä BM2 täällä. Siitä. Se olen vaikka tällä kertaa minä. Se on kyllä New Yorkista tämä juttu joskus tehty, tämmöinen hieno käppyrä. Ja se tarkoittaa black man. Mutta mä nyt en ole tumma. Mutta kaikesta huolimatta. Yksi ihminen tavoittaa loppujen lopuksi yli 200 ihmistä. Se on vertaisuutta. Kun yksi ihminen kertoo eteenpäin 2-3 ihmiselle, niin lopputulos on tämmöinen. Ja tätä keinoa hyväksi käyttäen me vertaiset, eli käyttäjäjärjestö tässä tapauksessa,
niin näin me viemme tätä viestiä eteenpäin. Tämä on hyvin tehokasta. Se on, tämä ei nyt vielä mitään todista, mutta tuolla, kun ihmisiltä kysyy tuolla kadulla, mitä ne tuumailee, niin kyllä he sanovat, että mistä he saavat sen tiedon. Meidän tehtävä on sikälikin muuten vielä erikoinen, että aika puhutteleva kuva. Sikäli erikoinen, että meidän pitää myöskin viedä se tieto semmoisessa muodossa, että se menee perille ihmisille. Ei, jos me kerrotaan jonkun asiantuntijan 4 sivun esseen, niin eihän sitä on turha ruveta kertoa käyttäjälle. Se pitää lyhentää muutamaksi lauseeksi ja ottaa sieltäkin se yksi alleviivattu rivi ja sitä painottaa. Älä tee näin, tee näin tai jotain muuta. Ja tämä on Suomen Lumpeen tuotoksia. Mä oon tänne tuonut tänään lähinnä nuorille tarkoitettu veturilehti tai käyttäjille tai päihteistä kiinnostuneet tai ihan miten vaan. Se käsittelee terveyttä, elämää, päihteitä. Siinä pyritään niin kuin murtamaan tabuja, mitä kadulla on, viemään tietoa kadulle, tuomaan tarinoita ammattilaisille, kaikkea tämmöistä. Hieno lehti. Se on täysin ilmainen, paitsi meille tekijöille. En mä oikein muuta voi tähän hätään sanoa kuin, että kiitos. Mulla taitaa olla aika täynnä. Nuori oli esittänyt muutamia kysymyksiä. Niihin ilmeisesti palataan myöhemmin. On vaikea kuulkaa olla hiljaa, kun olisi niin paljon sanottavaa. Mutta joo, kiitoksia. Ottakaa meihin yhteyttä. Kyllä vastauksia löytyy ihan kenelle vaan. Kiitos. Kiitos Sami. Pääset kohta sitten kommentoimaan. Istun nyt vaan toki alas, kuten huomattiin, niin viesti seinälläkin sinut on noteerattu. Eli erityisesti, no Kari Vuorinen lähettää terveisiä Kuala Lumpurista, mutta täällä oli tämä, kun kokemuksen syvä rintaääni puhuu, koko sali kuuntelee tarkasti. Kiitos Sami.